Terveisiä kameralle. Moi. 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 Moi kaikki. Terve Sami. Moi. No niin ja morjesta vaan kaikki, täällä Joona. Me ollaan Porilla, eiks niin Anssi? Joo! Vai mitä Marianna? Joo! Vai mitä? Sinä? Moikka kaikki taas, moi. Mä oon Joona. Et taas on ihan mahtava päivä, me ollaan täällä torilla ja hei, Katja, tuu tänne näin. Täällä me ollaan nyt torilla Katjan kanssa ja siis täällä on ihan mahtava meno. Jatketaan tästä. Ja siellä takana. Siellä ei ole takana mitään. Mä lähden sun katsojakaan muualle. Okay. Tuotte nyt mun. Mennäänpä kysymään tuolta Ampurulalta tunnelmiin. Sanohan Sean Weedin kanavalla jotain. Mitä mä voisin sanoa sinne? Jotain tosi fiksua ja filmaattista. No sinne ei voi sanoa fiksua. Eikö? Ei oikein, no niin, no tähän on hyvä lopettaa sitten. Hei, mä sanon lisää niitä veljeksiä. Sinä kamera parittelee. Niin. Ja suorastaan rakastelee. Tää on oikein kunnon kielari. On. Kuunvala vaan puuttuu. Kattokaa mitä mä sain lahjaksi. Mitäs teet? Aaste. Kyllä. Minä ja Anssi kohta juostaan tää apinan ratelta sitä läpi. Hei, sä oot vaan mukaan. Joo. Joo. Ei. Ai Rikka! Joku, mitä helppää? Anssi perseellä. Mä kivaa kameralle. Sä oot tosi ihana! Sä oot maailman paras. Surprise! Surprise, motherfucker! Lipoo huulia. Morjesta, morjesta! Hyvä. Tää sataa. Hyvä päivä ollut. Sä oot ollut hirveen kiire. Mä en oo kehdossa tulla sua monistoa. Moro! Mitä jätkä? Ei mitään. Mitä käteellä? Hyvä meininki. On ihan hyvä. Joo. Mitä siitä tällaista? Meikällähän kuuluu ihan hyvää. Tomikin tää. Minunkin pitää ottaa pakollinen Instagram-kuva. Kattokaa, mä asian tällaisen köyriäis Josefinan selkeä. Tämä on niinku roikkunut varmaan oikeesti puolittuun tää kohta. Sä saittaa sulle tyttöystävää. Ihana. No. Tää menee yli. Ei se niin tulinen oo. Imeskele. Hyviä karamelleja pohjaa. Tää on aika hyppää joo. Maistuuko palaminen? Tytöille, tää tuli varmaan suoraan sydämestä. Joo, elikkä tällaista settiä siis on ollut täällä Porilla, Torilla, Tubemiitissä, moro. Ja moro. Ja tosiaan me tästä ollaan nyt menossa jatkoille mökille muiden tubettajien kanssa. Ja katsotaan minkälaista meininkiä meillä siellä tulee, koska tämä Torilla video oli nyt tässä. Kiitos! Joten palataan jälleen seuraavassa videossa, katsotaan minkälaista settiä. Sieltä tulee todennäköisesti tulee sieltä Porin mökiltä, missä me ollaan. Ja ei mulla oikeastaan muuta, joten palataan jälleen. Morjesta vaan!